9. Seurakuntaan kalastettu. Heinäkuu 2022. Uskon tie oli avannut eteeni uuden maailman jo yli kaksi vuotta sitten. Silti olin yhä kuin laiva merellä ilman ankkuria, etsien paikkaani. Huhtikuussa olin vierailut suomalaisessa luterilaisessa kirkossa Suomessa käydessäni, mutta kokemus oli kuin väärä satama. Se ei tarjonnut suojaa tai yhteyttä. Sitten Jumala johdatti minut Paulinan luokse. Kaikki alkoi silloisen tyttöystäväni painostuksesta. Hän halusi minun löytävän seurakunnan ja uhkasi jopa lopettaa suhteemme, ellen tekisin niin. Niinpä heinäkuun alussa löysin itseni englanninkielisestä ICA-seurakunnasta Torreviahasta, en mennyt sinne niinkään omasta halustani, vaan toivoen tyttöystäväni hyväksyntää. Mutta Jumalalla oli omat suunnitelmansa. Tuona sunnuntaina kohtasin Paulinan, iloisen ja energisen suomalaisen tytön, joka kutsui minut kotikirkkoon suomenkieliseen helluntai-seurakuntaan. Hän kertoi, että heidän torstai-kokoukseen oli kutsuttu todistaja, mutta tämä oli estynyt tulemasta paikalle. Paulina sitten kysyikin minulta, olisinko halukas todistamaan seurakunnassa. Vaikka en oikeastaan tiennyt, mitä tämä tarkoitti, pidin velvollisuutenani todistaa Jumalan hyvyydestä, joten sanoin tulevani. Niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin, ensimmäisellä vierailullani englanninkielisessä seurakunnassa, Minut kalastettiin suomalaiseen seurakuntaan, jossa pääsin heti palvelemaan. Se kuin Jumala olisi heittänyt verkot veteen ja vetänyt minut töihin. Yksinäisyys, joka oli varjostanut elämääni ystäväni Emman hukkumisen jälkeen, alkoi hälvetä. Kissani Honeyball, jonka olin adoptoinut tammikuussa 2021, oli ollut ainoa seurani pitkään aikaan. Nyt Jumala avasi oven uuteen yhteisöön ja toi elämäni uusia ystäviä. Paulinasta tuli nopeasti läheinen ystäväni. Hänen kauttaan tutustuin myös moniin espanjalaisen seurakunnan nuoriin, jotka kokoontuivat samoissa tiloissa kotikirkon kanssa. Yhdessä uusien ystävieni kanssa, Kävimme välillä pelaamassa jalkapalloa ja pidimme usein asunnollani grillijuhlia, joissa juusto raastinkin alkoi ylistämään Jeesusta, Paulinan sitä soittaessa. Monet uusista ystävistäni eivät osanneet englantia, joten jouduin käyttämään Espanjaa, jota olin vasta opettelemassa. Se oli haastavaa, mutta samalla palkitsevaa, sillä kielitaitoni karttui uusien ystävyyssuhteiden myötä. Torstai kokous kotikirkossa oli pieni ja lämmin henkinen. Paikalla oli vain viisi ihmistä, mutta silti jännitti astua heidän ja kameran linssin eteen kertomaan tarinaani. Se oli kuitenkin vasta alkua. Sain tämän jälkeen useita mahdollisuuksia julistaa sitä, mitä Jumala oli minulle antanut – ja todistaa, miten Jumala oli toiminut elämässäni. Olen siitä äärettömän kiitollinen. Reilun kahden vuoden vaelluksen jälkeen Jumala johdatti minut kotikirkkoon, jossa minut otettiin avo sylin vastaan. En ollut vain seurakunnan jäsen, vaan osa perhettä. Myöhemmin kotikirkon pastori Pertti Heikki myös kastoi minut valkoisessa Judopuvussaan, Välimeressä vahvistaen liittoni Jumalan ja kotikirkon kanssa. Tämä oli kuitenkin vasta alkua ihmeelliselle matkalle Jumalan johdatuksessa ja seurakunnan yhteydessä.